Joo, oikein hyvää. Se oli sitä keskiviikkoa. Oikein hyvää keskiviikkoa. Ja kyllä tänään on paistellut aurinko, hemmatellut ihmisiä. Ja kyllä toi saatoi. Mä en tiedä sitten, mikä tossa niin kun kesä ja kevät. Kun kevät tulee, niin se nuorisossa, ainakin teineissä, tai sillä sanotaan, että naispuolissa ihmisissä se rupeaa viehättään. Ne alkaa pukeutua seksikkäästi. Se on se, mä en ymmärrä mikä siinä on, että aina. Ja sitten kun talvi tulee, niin pukeudutaan niin turkki, että niin mennään sillä, että ei yhtään näy mitään. Mutta kesä tulee, niin on, ai että ollaan niin seksikkäänä, että oikein häikäisee, kun kadulla kulkee, kun ne pukeutuu. Se mä en ymmärrä, mikä siinä on, mutta ei ota siitä sen enempää. Tänään on ollut niin upea ilma, että huhhuh. Voin sanoa, että nyt on kyllä niin ollut hyvä ilma, että huhhuh. Joo, ja tossa ennen kuin menin suihkuun, niin katselin tätä NHL:n ottelua. Buffalo vastaan Twin Weeks. Ja siinä oli käynyt sillain, siinä ottelussa. Eli ensimmäisen erän aikana peli oli aika hyvin tasan. Ja sitten siinä kävi sillä, että Pittsburgh sai ylivoiman. Buffalo oli alivoimalla. Sitten sitä kun Buffalo oli alivoimalla, niin sitten se jäähy tuli. Sitten ne yritti puolustaa yhtäkkiä Pittsburghin pelaajalta, meni maila paskaksi ja sitten tuli hyökkäys. Ja sen hyökkäyksen seurauksena tuli toi Buffalo teki alivoimamaalin. Sen takia, että ne sai heti 2-1 kunnon hyökkäyksen, toinen estettiin, mutta sitten toinen pelaaja antoi sen kiekko tuli vastustajalle ja sieltä tuli alivoimamaali. Sitten ne tasotti. Sitten mentiin toiselle, sitten peli olikin 1-1. Sitten mentiin toiselle erälle. Sitten kun toinen erä oli käynnissä, niin toisessa erässä tehtiin vanhanaikainen maali. Kierrettiin maali takaa ja laitettiin pömpeliin sieltä se oli. Ja sitten tehtiin lisää maaleja, eli nyt peli on kohta enää 10 minuuttia peliaikaa, kolmatta erää jäljellä ja peli on Buffalolle 4-1. Neljänä se johtaa. Mitään muutosta ei ole tullut tokan erän jälkeen. Tokassa erässä tuli ne maalit sitten. Aika nopeasti ne maalit tuli. Ja sitten toi Pittsburghi vaihto mokeakin. Tää on ihan hyvä ottelu ollut, mutta joo. Pistin sen takia sitä nauhoitukseen, että jos peli muuttuu niin kun sen aikana, kun mä käyn suihkussa, niin voi sitten katsoa tuolta nauhalta, miten pelissä on käynyt, mutta näyttää sille siihen malliin, että ettei ole käynyt mitään. Joo. Kyllä, nyt saadaan raikasta ja ravitsevaa kahvia tästä ja päästään sitten viettämään tätä keskiviikkoa tästä, eli joo. Onko siellä vieläkin semmonen huikea ilma täällä ulkona, niin käydään se katsomassa vielä. On. On oikein, tulee niin sanottu lumisokeus tulee, kun tänne partsille menee ilman aurinkolaseja, kun toi aurinko paistaa tuohon, kun aurinko kiiltelee tuohon lumeen, niin se oikein sokaisee. Tuo lumi, jos ei ole aurinkolaseja, niin se oikein sokaisee. Mutta onneksi mulla on ollut mukana, niin se tuohon hyvin paistelee. Että joo. Näihin kesäisiin, tai alkaviin kesäisiin tunnelmiin täältä.